Oikein hyvää tiistai-iltapäivää kaikille Lähiradion kuuntelijoille ja tervetuloa mukaan tunnin ajaksi kesälomatauolta palaavan Old New Borrowed and Blue musiikkiohjelman pariin. Tuossa alkuun tuli pieni maistiainen hienosta vieraasta, joka itse asiassa Suomessakin konsertoi tuossa kesäkuussa Helsingin Hietsussa, mutta tässä meidän ohjelmassamme keskitymme, kuten tänäänkin pääasiassa, kotimaisiin musiikin tekijöihin, ja tänään meillä onkin sitten täällä kolme herraa minun lisäkseni studiossa paikalla, ja varmasti mielenkiintoista ja ajankohtaista asiaa ja kerrottavaa, ja ennen kaikkea musiikkia on sitten seuraavan tunnin aikana tarjolla. Minun nimeni on Timo-Jussi Kyyrä, ja tänään tosiaan studiossa, studiossa kolme bändin neljästä jäsenestä, ja ajankohtainen bändihän Stud on tosiaan tällä hetkellä, kun herrojen uusi levy tekee juuri tuloaan, niin että milloin sitä on herrat Mika, Jykä ja Stenda, tervetuloa. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Niin, otetaan ihan alkuun tässä, että koska sitä niin kuin, niistä harvoista levykaupoista, mitä vielä on olemassa, niin saa sitten halukkaat mennä ostamaan. Otetaan tämä myös ohjelman lopuksi muistutuksena, mutta näin alkuun heti, että joku siellä saattaa radion äärelle odottaa, että koska pääsee ostoksille. Ostoksillehan pääsee vaikka saman tien. Niitä on tällä hetkellä levykauppa X:ssä myytävänä, ja myöhemmin sitten tulee ilmeisesti meidän omien nettisivujenkin kautta pystytään niitä niin kuin digitaalisessa muodossa, mutta niin kuin fyysistä levyä voi tilata levykauppa X:stä, ja se virallisesti ilmestyy siis perjantaina, tämä levy. Mutta eikö sehän on nyt jo myytävänä siellä? Se on ennakkomyynnissä ollut jo pidemmän aikaa. Ja perjantaina tulee myös Spotifyhin ja sitten Amazoniin ja iTunesiin ja näin. Niin se on monesta tuutista digitaalisena niin ostettavissa. Mutta niin kuin Jykä sanoi, niin levykauppa X on nyt tällä hetkellä sen niin kuin fyysisen levyn ostopaikkaa, paitsi että nyt ensi lauantaina on mahdollisuus ihan itse tulla tuonne levyjulkkareihin, jossa myös levy on kaupan, mutta varmaan palataan siihen asiaan hetken päästä. Palataan siihen ja moneen muunkin, mutta sinne jos tulee, niin saa tietysti levyn nimmareilla, niin kuin tänä päivänä on tapana, eikö vaan? Juuri näin. Totta kai. Ja te olette kuitenkin sen ikäluokan musiikin tekijöitä, että olette aloitelleet jo silloin, kun vinyylit oli vielä pop, mutta oliko missään vaiheessa edes ajatusta siitä, että tätä levyä olisi voinut jonkun määrän vinyylinä pistää markkinoille, vai onko se niin harvoja herkkoja ja isojen järjestelyjen takana, se on se vinyylin tuottaminen, että se siltä osin. Siis tällä päivänä se on ihan mahdollista tehdä vinyylinä, ja siitä on ollut niin kuin keskusteluja, mutta ei olla vielä ainakaan ryhdytty rupeamaan sen osalta, mutta miksei. Et ihan yhtä lailla tämä on meidän kolmas levy, että siellä on back-katalogia on niin kuin muitakin, eli voidaan hyvin sitäkin harkita, mutta nyt tämä niin kuin tässä vaiheessa niin CD-nä ja sitten niin kuin digitaalisena ja Spotifyhin, niin se on niin kuin tämänhetkinen pläni. Voidaan tehdä joskus toi Greatest Hits, voidaan sitten tehdä vinyyliä. Niin, ja sitten yritetään vaan selvittää, että onko ihmisillä enää vinyylisoittimia. Mullakin taitaa jossain kellarissa olla, kyllä joo. Joo, se on varmaan niin, että osalla jengiä on tosiaan se vinyyli verissä niin, että se ei ehkä edusta musiikin kaikista kuuntelijoista kovin suurta. Sinne saadaan kovempi kuvio meistä ainakin. Että no se on just se, että se kuva ja se fiilis. Ne on valitettavasti isompia ne kuvat. Niistä näkyy paremmin kaikki rikki. Paljon pieniä. Paljon pieniä kuvia. Niin. Sitten täytyy katsoa, että mistä kulmasta ja miltä vuodelta. Greatest hitshan kuvathan voisi olla ihan periaatteessa miltä vuodelta vaan. Kyllä. Jos teillä on hyviä kuvia jostain menneiltä vuosilta. Niin, sieltä 80-luvut löytyy sitten semmoisen rokahtavan. Niin, nuoruuden. Tukat oli pitkiä. Joo. Tai ylipäätään oli tukka. Okei, mutta mennäänkö tässä vaiheessa vähän niihin fiiliksiin, eli tämän Circle of Lies-nimeä kantavan levyn syntyvaiheisiin. Eli
Oliko teillä jo niin kuin edellisen levyn jälkeen sellainen fiilis, että totta kai ei tämä tähän jää, vielä tulee lisää, vai minkälainen oli se välivaihe siihen edelliseen levyyn, mikä tuli ulos, että otettiinko vaan vähän happea, katsellaan ja sitten Monsieur Kansikas taas kaivoi kynän taskustaan ja biisejä rupesi tulemaan, vai millainen tämä, niin kuin, tämä syntyprosessi tämän nyt tulevan, ulos tulevan levy sitten oli? Joo, kyllä ne sanotaan, että niin kuin kaikki levyt, nämä kolme, mitä nyt on tullut sitten niin kuin 2013 oli ensimmäinen julkaisu, niin ne on tehty vähän niin kuin levy levyltä, että tota niin kuin ennen sitä ekaa niin mietittiin, että tota, mikä tämä juttu, että niin demohan me lähdettiin tekemään. Ja sitten heittää vähän niin kuin, että katsotaan, heitetään joku keikka tuossa noin ja sitten katsotaan, mihin tämä homma johtaa. Lähti lapasesta. Se lähti lapasesta ja nyt ollaan jo kolmannessa levyssä tota menossa, mutta siinä niin kuin eka ja toka välillä oli pieni breikki, tosi me jäi pari biisiä yli siitä niin kuin, tota, ekan levyn jälkeen ja se oli niin kuin hyvä semmoinen aasinsilta sitten seuraavalle levylle, mutta sitten, niin kuin, sitten kun oli tämä meidän edellinen Rust on the Rose-levy julkaistu, niin vähän aikaa kerättiin niin kuin, tota, happea ja mietittiin. Ja sitten oli kuitenkin jonkun verran semmoisia aiheita niin kuin olemassa ja tota, kyllä sitten aika nopeasti sitten alkoi olla semmoinen fiilis, että lähdetään tekemään niitä niin kuin yksi kerrallaan eteenpäin. Ja tota, se prosessihan oli semmoinen, että me tehtiin aika paljon niin kuin, tota, siinä, niin kuin jo siinä niin kuin demovaiheessa, että niin kuin demovaiheesta tähän niin kuin lopulliseen niin kuin lopputulokseen, niin siellä on aika paljon tavaraa jo niin kuin siinä demovaiheessa tehty, että niin kuin meni sillain niin kuin vähän niin kuin pikkuhiljaa. Ja, mutta kaiken kaikkiaan kyllähän tässä meni melkein tota 2,5 vuotta tähän hommaan, missä nyt ollaan. Ja niin Jykäkin hyppäsi silloin just sopivasti niin mukaan silloin niin kuin tota, heti niin kuin alkuvaiheessa. Että. Joo, se oli toukokuuta 2015. Niin tasolle, joo. Silloin sä soitit ja tota, meillä on niin kuin Mikan kanssa on hyvin pitkä historia siitä jo. Mä 42 vuotta sitten, kun muutin Itä-Helsinkiin Mellunmäkeen, niin muutin samaan rappoon. Eli Mika oli mun yläkerrassa ja mä silloin... Oot se Niipona? Joo, kyllä olen. tota, myönnetään. Mika treenasi kävelemään, mutta joo, jo kyllä, joo, mä olin jo 5-vuotias silloin, että tota, just olin vaipoista selvinnyt, niin tota, silloinhan jo mä dikkailin kauheasti niinku kaikenlaista musiikkia ja että mulle toi tämä aloitin just harmonikkaa ja selloa ja pianoa soitin silloin ihan ekaluokkalaisena. Mä menin tänne Itä-Helsingin musiikkiopistoon ja pääsin sinne 400 hakijan joukosta otettiin vain 2 ja mulla kävi semmoinen satumainen tuuri, että mä sitten pääsin sinne ja siellä mä opiskelin musaa sitten ihan pikku skidina jo ja siinä tosiaan tuli kieli ja rocksoittimet mulle vasta ihan niinku nuorena aikuisena, olisinko mä ollut 17 tai 18, niin lukiossa pyydettiin sitten yhteen bändiin basistiksi. Ja tota, mä lainasin sitten silloin, että oli toi Kirka Sainio, nykyään elokuvateollisuuden tota, työntekijä ja hieno mies, terveisiä vaan Kirkalle, jos kuuntelet. Niin siltä kävin lainaamassa bassoa ja sitten tota, ruvettiin harjoittelemaan jatkien kanssa. Ja tässä on mahtunut tämän ajan mukaan nyt sitten aika paljon kaikennäköisiä muitakin instrumentteja, mutta nyt on niin kuin ympyrä sulkautunut ja taas mä oon basistina. Jollekin se voi olla pettymys, mutta mulle taas erittäin hyvä. Tosi rakas instrumentti ja tosiaan niin pitkä historia on Mikan kanssa, että me ollaan koko aika pidetty yhteyttä ja soiteltu joskus, jammailtu jo näitäkin biisejä, mitä tässä levylläkin on. Että tota, kyllä oli niin kuin koti olisi tullut, että erittäin hyvä vastaanoton on saanut tässä orkesterissa. Ja on viihtynyt hyvin. Se on hienoa kuultavaa. Ja ennen kuin mennään ensimmäiseen musiikkimaistiaiseen, niin teidän juuret tässä kävikin nyt jo äskeisessä keskustelussa selville. Eli Mellunmäen miehiä olette niin kuin sieltä lähtökuopilta. Idästä kajalta. Niin täällä istuu kolmas kaveri, he ei yhtään vähäisempiä. Stand-up Kontulasta. Niin, mä olisin paljastanut sun juuri antamallani uudella lempinimellä, johon yhdistyy monta asiaa, mutta myös nämä sun juuret. Ja toivottavasti
et pahastu eikä kukaan bändissäkään, että annan sulle nyt tässä nyt sellaisen lempinimen kuin Kontulankaaren Cozy Powell. Aivan mahtavaa. Okay. Olen otettu. Hienoa. Parempaa en ole sitäkään voinut keksyä. Kiva, kiva. Siinä käy niin kuin paljon asioita selville. Ja... Kyllä, kyllä. Ja. Hyvä. Mutta otetaan tähän. Ja itse olen tätä levyä tässä nyt muutama päivän ehtinyt pyöritellä. Kiitos siitä. Ja sanotaan näin, että pitkäs juoksus varmaan muodostuu yksi tai useampia sellaisia niin kuin selkeitä suosikkeja, mutta niin kuin parin kuuntelukerran jälkeen niin se vaan menee aina, että joku biisi miellyttää vielä enemmän kuin toinen. Kokonaisuus on sangen maukasta kuultavaa, mutta mikä mulla nyt tässä vaiheessa nousee esiin, että soita, saat kuunnella yhden biisin sieltä levyltä ja sen jälkeen sut viedään giljotiiniin, niin mä kuuntelisin kappaleen Seems to be Right. Seems to be Right Stadin uudelta LP-levyltä tai pitkä soitolta, mikä se tänä päivänä nimeltään onkaan. Ja aina näiden kappaleiden syttyteorioitakin olisi vähän kiva kuunnella ja mun katse käynnistyy Mikaan päin, koska tunnetusti ihan kappaleiden syntymiseen, niin sulla on kyllä reippaasti enemmän vaikutusta kuin muilla. Mites tää kyseinen kappale, että näyttäis olevan oikeassa? No just kun valitsit tän biisin, niin täällä on itse asiassa aika pitkä tarina. Eli tää on aikoinaan 85, niin meillä oli silloin siihen aikaan tämmönen Distance-niminen bändi. Ja, Tämä on silloin jo tehty sinkulle tämä biisi. Ja nyt haluttiin, kun se sanotaan, että sopii tuohon meidän niin kuin pirtaan ja styliin, niin joka on siis suhteellisen sanotaan, niin kuin monipuolinen ja moninainen, niin haluttiin sitten tehdä tämä nyt sitten niin kuin tälle levylle tämä biisi. Se on oikeastaan niin kuin tarina tämän takana. Okei, niin se on aika pitkä on toi menneisyys ja tosiaan niin paljon vuosia, ettei enää päälaskurika toimi, mutta yli 30. Joo, kuitenkin. Näin. Joo, ehkä se on se, mikä hyvää, niinku... Hyvää melodista rockia, että se niin. Sopii hyvin tämän päivän. Mä en tätä... Äänestä. Niin, kestää kyllä ajan hammasta toi biisi ihan täysin, että se voisi olla vaikka uusikin biisi, yes. Kuitenkin. Et siinä on oikeastaan niin kun... Toinen semmoinen vanhempi biisi on toi Searching for Freedom niminen kipale. Niin se on kans sieltä niin kuin ihan 80-luvulta lähtien niin peräsin. Mutta ja oikeastaan noin kaksi biisiä edustaa semmoista niin kuin kevyempää. Snadisti kevyempää, että siellä on sitten niin kuin myöskin selkeästi raskaampaa ja nopeampaa ja aggressiivisempaa ja enempi rockimpaa ja enempi semmoisia biisejä, missä on myöskin niin kuin voimakkaat sanotukset, että on edellinenkin biisi niin on ehkä sen kyseisen ajan lapsi myöskin sanotusmielessä, että se on ehkä ollut yksi semmoinen asia, mikä nyt tällä uuden levyllä niin on korostunut, että sanotuksiin on panostettu nyt näitten tänne uudemman materiaalin osalta niin selkeästi enemmän, että niin se on niin kuin että se on noussut semmoisena uutena elementtinä, joka tavallaan niin kuin on tosi mielekäs myöskin niin kuin rakentaa niitä sanotuksia, että helposti niin ei keskity ehkä enää niin paljon näihin parisuhdeongelmiin. ne on ehkä niin tai niiden aiheuttajia. Ne rupeaa olla taakse jäädyttä elämää. Onks jollain parisuhde? Joo, kyllä. Että semmoisen toivomuksen voisi tästä tietysti kuuntelijana antaa, että ennen kuin joku puhuit sanotuksista, niin mä jään vähän kaipailemaan, kun niitä ei ollut tuossa levyn kannessa. Totta. Toki ne varmasti, hyvä juttu. Tai vinyyli. Toivottavasti löytyy jostain kautta netistä vaiko, eikö? No jos ei löydy, niin pistetään löytymään. Että. Niin. Asia on kyllä ihan järjestettävissä, kun digitaalinen aika, että ne saadaan kyllä.
tai sanotaan, että jos myynti tuottaa positiivista yllätystä ja joudutaan painaa plattoja lisää, niin josko se iso homma. Niin. Nyt lähtökohdat ja odotukset on niin kovat, että jos vielä sen, niin se positiivinen, mutta kuitenkin, että siihen seuraavaan erään, mikä nyt joka tapauksessa tulee, kyllä, se kyllä. Positiivinen yllätysvaihe on odotettu asia, niin olisiko se mahdollista, että siinä olisi. Siis ihan ehdottomasti. Että painotuote. Tietysti se tuntuu niin kuin sillä tavalla niin kuin oudolta. Me ei ole tähän asti niin kuin millään levyllä niitä lyrikoita sen enempää niin kuin nostettu, mutta ihan, niin kuin, ihan oikea ajatus, että kun niissä on kuitenkin se juttu. Ja, etenkin. Niin. Joo, kyllä siinä on niin kuin, esimerkiksi toi No Hero-kappale. Siinä on vahva teksti ja se käsittelee niin kuin ajankohtaista tilannetta, kaikkea tätä maailman kauheutta ja terrorismia ja köyhyyttä ja rikkautta ja tämmöistä kaiken maailman poliittisia juttuja, että siellä olisi kyllä ihan painokelpoista tavaraa, vaikka laittaisikin tosiaan. Ja myös Circle of Lies, niin on myös siellä on kans niin kuin kyllä. Ihan niin kuin juoni takana. Että... Joo. Se on. Olematta kuitenkaan mikä poliittinen liike tässä näin. Niin, joo, ei ne semmosia, ei ole tarkoitus niin kuin lähteä saarnaamaan tai opettamaan ketään, vaan se on niin kuin tämmöistä enempi ajankuvaa ja tämmöistä niin kuin toteamista. Joo. Juttu. Kyllä, mutta toivottavasti ainakin netistä sitten pikatulevaisuudessa niin voi hakeutua näiden lyyristen osien alkulähteille ja nauttia kuulemisesta ehkä vielä enemmän, mutta nyt kun Jykä tuossa mainitsit, niin olisiko yhtään huono valinta, että tässä kohti seuraavaksi kuunneltaisiin levyltä toi juuri No Hero. No mikäpä ettei, se on hieno kappale. Jep. No niin, No Hero oli tässä Stadin uusimmalta levyltä mainio ja vähän tuollainen ajan henkeä peilaileva kappale. No More Heroes on varmaan esiintynyt kappale osastoissa aikaisemminkin, mutta nyt linja on vähän jyrkempi. Ei ensimmäistäkään, ja näinhän se monesti on. Kehotan jokaista lähitulevaisuudessa kiinnittämään näihinkin sanoituksiin sitten huomiota, kun ne tuonne nettiin ilmestyvät. Mutta oliko niin, että teillä jossain biisissä oli kuitenkin tällainen niin kuin lyric-video jo tuolla? Kyllä, semmoinen löytyy sieltä meidän omilta sivuilta www.stud.fi. Sieltä voi muutenkin käydä tutkimassa tarkemmin meidän touhua. Ja sieltä löytyy lyric-video Hey You-kappaleesta, joka on siis levyn avausbiisi. Aivan. Mitä sitten kun... Tai oottekaan nyt tässä jo muutamalla keikalla käynytkin, mutta lähdette keikalle muun muassa tulevana lauantaina sitten levyn julkistamisen pohjalta, niin kun biisien tekijä on kuitenkin yksi se sama, niin miten teillä syntyy yhteisymmärrys siitä, että mitkä pääsevät lavalle mukaan live-esityksinä? Otatteko te tietyt biisit vai teettekö kenties niin, että vaihtelette vähän keikolla, että kaikki uudetkin biisit tulivasivat soitettua? Käydään yleensä siinä pihalla neuvottelemassa. Tasaisella hetkiaikaa. Last man standing -periaatteella. No ei, kyllä me kokeillaan erilaisia yhdistelmiä ja sitten Stenda on aika velho siinä, että se haistaa noi rytmin. Tavallaan pitäisi sen setin elää rytmisesti niin, että siellä on eri tempoisia biisejä, mutta ei saa tulla liian suurta pudotusta tai liian suurta nousua, että pitäisi jollain tavalla saada se silleen, että se ei ole hirveän semmoinen repivä, että se on yleisön kannalta mukavampi ja myös meidän kannalta, että se on äärimmäisen hankalaa soittaa kappale, joka esimerkiksi tempo tippuu liian nopeasti tai liian paljon siis, niin se tuntuu, että eihän tämä voi olla näin hidas ja se on hankalaa silleen soittaa, että siihen ei saa sitä ihan semmoista svengiä ainakaan heti, mutta kyllä se sitten sitten kun löytyy se oikea biisijärjestys ja sitten myös vaikuttaa se, että jos ne on erittäin vaikeita laulaa, niin jos tulee paljon monta biisiä peräkkäin, jotka menee niin kuin korkeampaa ja kovaa, niin se on taas sitten laulajan kannalta raskasta, että pitää pikkusen pystyä sitten säästelemään vähän
ääntään, että kantaa sitten sen puolitoista tuntia. Ettei me ihan... Mutta yleensä ihan hyvässä hengessä kyllä sovitaan. Ja tietysti kokeillaan me. En mä ole itkenyt enää viime kelkoilla ollenkaan. Kokeillaan vähän eri vaihtoehtoja sitten ehdotuksia aina vastaan otetaan niin sanotusti. Tämähän on nyt tavallaan niin kuin spesiaali keisi tämän, nyt tämä lauantai-keikko, kun se on levyjulkkarit, niin tietysti halutaan tuoda tätä uutta levyä erityisesti. Mutta sitten varmaan semmoinen niin kuin johtolanka, että halutaan sitä niin kuin monipuolisuutta tuoda, että on, niin kuin, on nopeata, on hidasta, on keskitempoa, on rokahtavaa ja palladia ja näin poispäin. Että olisi semmoinen tavallaan tietty juoni siinä että se, niin kuin se tunnelma elää, mutta että kuitenkin säilyy semmoinen tietty niin kuin meininki siinä koko ajan ja kasvaa loppuun kohden. Että. Ja tässä tulevalla keikallahan on siis biisejä on ekasta levystä, tokasta levystä ja sitten tästä uusimmasta, että ne ei ole pelkästään tämän uusimman varassa. Siellä on rakennettu semmoinen meidän mielestä aika hyvä koktaili. Joo, se on varmasti tervetullutta. Itse asiassa olit tuossa viime viikonloppuna niin katsastamassa ja kuuntelemassa, niin vedettiin aika lailla se setti, mitä tullaan tuossa ensi lauantaina vetämään. Sä oot tarkka kaveri, kun sä sieltä suuren yleisömeren äärestä mun naaman niin. bongasit. Mä en nähnyt, missä siellä... sä istuit. Mä en ollut ihan siihen eturivissä. Mä olin vähän siellä taempana, niin mä ajattelin, että teette näet, mä oon vähän niin kuin salaa täällä niin, kyyläämässä. Vaikka tulit sinne niin kuin ovenkahvaan kiinni ennen keikan alkuun, niin et silti päässyt eturiviin. Se olit se ainoa, ketä sä tytti sen stendarin siihen hitaasti. Mä ajattelin nimenomaan, että voin täällä radiohaastattelussa sitten briljerata, että mä tiedän teidän jutut, vaikka mä en ole käynyt nyt teidän keikalla just. Mä jäin kiinni, kun Mika oli vongannut. Mutta tuosta stendarihommasta täytyy tietysti teidän muistaa, että nykypäivä kontra 80-luku, niin kyllä se melkein se puhelimen fikkari on varmaan parempi. Niin että, se on nykyään, joo. Että jos saattaa 250 stendaria syttyy tuolla kansakoulukadulla tai siinä keskustan paikassa, niin siellä kun palohälytin alkaa soimaan. Siellä heviletit sauhua. Niin, ja sen jälkeen kaikki on yhtä märkää massaa. Rupee vesi valuu katosta. Joo. Aika monessa se fikkari löytyy. Ja täytyy oli tuossa jokunen vuosi sitten Pori Jatseella itse ja James Blunt esiintyi siellä silloin viimeisenä joskus vähän keskiyötä. Ja ekan kerran niin kuin oli aika lähellä ja sitten mä en muista kehottiko Blantti, varmaan sanoi, että teillä on kaikki kuitenkin Nokia-puhelimet, niin käyttäkää niitä fikkareita, kun siellä oli sit ehkä 25 000 tai mitä se olisi ollut ja kaikki melkein pisti sen, niin oli se aika komea näky, vaikka ne olivat stendareita, mutta kun se löytyi stendareita. Konseptissa oli sama juttu se Milky Way, että kyllä mä sanoin, että oli kyllä komea näköistä tuolla. On se. Joo, tuolla oli kans Disturbing. Keikka oli tuossa Hartwell Arenalla helmikuussa, niin siellä oli kanssa. Se oli kanssa pyysä oikein, niin kun se tavallaan niin kun ohjasi yleisö, että milloin sitä, että tässä kohtaa nostakaa kännykät. Ja sit niin kun lavalta sammui valot ja yleisöltä nousi ne kännykät, niin se oli niin kun hyvä kontrasti. Joo. Taas, niin kun, että se oli ihan selkeä niin kun oma elementti ajateltu siihen keikkaan. Aikalla sitten päähän vain. Sitä odotellaan. Tälleen, että nyt mä kuiskaan teille, ettei kukaan vaan kuule, mutta että siihen teidän videolla siitä voisi vähän ennakkoakin mainita yleisölle, niin saisi siihen aika hyvää tyvyyttä, että kaikki tosiaan valmistautuisivat siihen. Joo. Mutta niin. Tätähän ei kukaan sitten. Tätä ei kukaan tiedä. Olla kuullut. Että me tehdään siellä myös live-otoksia meidän tulevaan videoon ja toivottavasti siellä on tätä fistimeinikin, siis mä tarkoitan niinku rockifistiä. että sillä mennään ja osallistukaa ihmeessä. Nautimme yleisön määrästä ja liikkeestä. Joo, ja tsekatkaa, että puhelimessa ne fikkari toimii. Niin. Se onkin vissiin nokialaisen nykyään niin kuin ainoa toimiva. Älä lähde tonne. Haluatko muuten kertoa, että missä se julkkarit on?
Joo, kyllä mä oon niin vanhan liiton mies, että siellä jossain Tavastia yläkerrassa se on, millä nimellä se nyt tänä päivänä. Se on Tavastian alakerrassa. Se on semifinaali. Alakerrassa, okei. Okay. Mä oon käynyt siellä paljonkin, mutta nykyään aika harvoin, mutta silloin kun mä kävin, niin, oltiin niin monessa tasossa oikeasti, että joo, siinä oli viiseri tasolla. Siinä oli se Bar Bäkkäri, joka oli siinä Tavastian vieressä, se oli yläkerrassa. Joo. Ja toi on kuitenkin siellä vähän niin kuin kellarissa ja se on pikkusen pienempi tietysti venue kuin Tavastia itse, mutta kyllä sinne ihmisiä mahtuu. Osoite on sama ja arvo. Se oli muuten backstage. Backstage, niin olikin joo, aivan. Siitä on niin pitkä aika, että kerropa vielä, mistä sinne semifinaaliin tullaan sisällä. Sieltä sisäpihan kautta on sisäänpääsy tai sisäänkäynti. Eli 2.9. on nämä julkkarit semifinaali. Lauantai. Ensi lauantai. Kyllä. Kaikki messi. Jos tämä ohjelma joskus tulee uusintana, niin sitten kannattaa tarkistaa. Missä piti olla? Jossain muualla, mutta todennäköisesti tästä alkaa sellainen keikkaputki, että lauantait joulun asti tulee olemaan niin kuin perheelle piinaa, että miehet vaan menee taas niin kuin vanhaan malliin keikoon. Kelpaa. Mm. Ja sitten taas puidaan niin parisuuden ongelma. Okei, otetaan musiikkia ja kyllä se varmaan tässä vaiheessa sitten täytyy toi nimibiisi ottaa kehiin, eli Circle of Lies. Circle of Lies nimikkobiisi ja varmasti kuullaan siis myös ensi lauantaina tuolla semifinalissa. Kyllä. Paikan nimi ja kello 20. Teillä oli joku lämpärisysteemi siellä. Meidän itse asiassa hyvä tuli mainittua siitäkin, niin Taikku Taivainen ja Eka Vekara. Taikku on meidän oikeastaan molempien lapsuuden kaveri. Mellarin ainoasta pilvenpiirtäjästä ysikerroksisesta ja Taikulla on semmoinen rokkis sitten Ekan kanssa, eli Hulttio Duo. Okay. Ja he tulevat omalla mukavalla habituksellaan sinne esiintymään ja sitten on meidän vuoro räjäyttää potti. Joo, se on sitten niin kuin koko rahan edestä hyvää kamaa. Joo ja sen voi ehkä sanoa, että tämä on tämmöisen niin kuin aikuisten mieleen tämä aikataulu, eli aloitetaan soittaminen siinä vähän ennen 10 ja lopetetaan siinä 12 aikaa, eli siihen on helppo tulla siihen keskustaan ja siitä niin kuin, ei tarvitse roikkuu, jos ei halua, niin koko yötä siellä. Eli, ja siitä eli, pääsee hyvin jatkoille. Jatkoille pääsee. Ja Hultti on aloittaa vähän ne yhdessä. Lähdemme myös itsekin. Ehkä se vielä kaikkia enkoreita ei näe, jos haluaa mennä vikalla metroon. Niin aika lähellä. Just näin. Eli me tulee olemaan siellä uutta levyä myynnissä, samoin näitä kahta edellistä levyä. Ja katsotaan toi paitaosasto, että mitä saadaan sinne matkaan, mutta levyjä saa ainakin hankkia sieltä paikan päältä. On ollut itse asiassa niin kuin aika paljon kyselty noita kahta edellistä levyä, että mistä niitä saa hankkia, niin ainakin tuolta keikalta. Miten muuten, vähän hassu kysymys ehkä sinänsä, mutta teillä on ollut siinä aika pitkä breikki ennen nyt tätä uutta tuloa, niin tietysti varmaan aika ison osan teidän yleisöstä jollain tavoin saatatte tunteekin, mutta onko käynyt niin, että kun te olette ollut lavalla ja ajatellut, että hitto, noi ihmiset oli meidän keikoilla silloin, vaikka te ette tunne niitä, niin kuin jotenkin on niin ollut sellaista paluuta tavallaan, että on ollut ja sitten itse olen ainakin ollut tosi yllättynyt siitä, että erittäin moni ihminen muistaa meidät sieltä 80-luvulta, että on niin kuin ottanut jopa niin kuin ihan yhteyttä ja tullut silleen puskista, että kyllä me silloin jotain asioita tehtiin oikein vissiin sitten, mutta sieltä saakka on kyllä faneja, real fans. Joo. On siis innostunut vastaanotto, että on tullut tosiaan kyselyitä, että oletteko te todella se sama stad, mikä oli silloin 80-luvulla. Että kun vastaa, että no kyllä, me ollaan, niin sitten on moni yllättynyt positiivisesti, että onpa hienoa, että olette laittanut taas niin kuin bändin pystyyn. Ja jos tämä nyt on mahdollista niin kuin myös, tai ollaan saatu aikaiseksi näitä levyjä, niin sehän on ihan parasta, että kun
Niitä ei silloin 80-luvulla vielä ollut, mutta kun se Finlevyn sinkku. Ja siihen aikaan nimenomaan, silloin kun me tehtiin se sinkku ja sitten me oltiin levyraadissa esiinnyttiin ja oltiin Rocky SM-skaboissa silloin finaalissa ja näin poispäin. Ne oli iso juttu siihen aikaan, kun ei ollut mitään nettejä eikä mitään semmoisia, niin oli vaan ne muutamat kanavat, mitä kaikki niin kun seurasi, niin sieltä se on niin kun aika pitkälle tullut. Ja samoin niin tehtiin kuitenkin jonkun verran keikkoa silloin 80-luvun loppuun asti, niin erityisesti varmaan täällä niin kun pääkaupunkiseudulla niin on aika moni sit jopa nähnyt meidät silloin. Mikä oli kiivain keikkavuosi? Onko se jäänyt mieleen, että milloin teitte eniten keikkaa? Varmaan joku. En osaa ihan vuotta sanoa, mutta 86-88, kyllä se siihen väliin menee. Silloin oli tätä Neuvostoliiton kiertuetta ja muita keikkoja aika paljon. Ja siihen on nämä Rocky SM loppuskavat, oli 87 ja silloin tapahtui aika paljon. Joo, samoin soitettiin silloin aika monen bändin kanssa niin kuin, sama keikalla, että sen aikaisen bändin oli Perkyntti ja Stone ja Tarotti ja mitä kaikkea oli silloin. Niin. Silloin kierrettiin näitä Stratoja ja joo. Paljon oltiin. Se on näinkin varmaan vielä. No ne itse asiassa oli meillä oli vähän silloin jo. Veti ne silloin, kiinni. Mutta meillä oli TT Oksala oli tuottamassa sen sinkun, niin se TT tuotti myös Sironai, niiden kanssa ei oltu koskaan keikalla samaan aikaan. Tai ajankohta oli suurin piirtein niin kuin sama. Joo. Mä oon Kepaa monta kertaa koittanut sieltä Rukatunturilta houkutella tänne ohjelmaan, mutta vielä ei ole saatu. Kyllä mä luotan, että sekin päivä tulee. Tulee. Se lentokone alle ja menoksi. Se on nopeasti. Joo. Ceronani oli iso juttu siihen aikaan Suomessa. Joo. Ja ne teki sitten kuitenkin niin kuin jonkun verran niin keikkoja tuolla ulkomaillakin. Oli joo, katsomassa Monsters of Rockissa, Stokiksessa oli Sironai, Ozzy Osbourne ja Def Leppard ja mitä kaikkea siellä oli. Kovas joukossa. Joo, kyllä. Tietyllä tavalla niin kuin uranuurta ja silloin ei kuitenkaan niin paljon ollut että vaikka me ei koskaan sitten niin kuin sen enempää menestytty, niin silloin 80-luvulla vielä, niin kuitenkin itsekin oltiin niin kuin skenessä sillä tavalla vaikuttamassa ja siitä varmaan sit osittain tämä kiinnostus sitten niin kuin joka kumpuaa sieltä 80-luvulta. Joo, kyllä. No miten sitten tämän päivän tilanne, että kun teillä oli aika pitkä breikki tuossa, että stadina tehneet juttuja, mutta varmaan musiikin parissa olette kaikki siinä välilläkin enemmän vähemmän olleet, mutta miten tämä niin kuin ylipäätään raskaamman rockmusiikin sara verrattuna sinne 80-luvun loppuun ja tähän päivään, niin millaisin silmiin te sitä katselette ja millaisia ajatuksia se teillä herättää muuta kuin, että levymyynti on tietysti aika paljon ihkeämpää, että silloin kun olisi päässyt levyjä tekemään, niin olisi tietysti ollut, ollut sitä tilanne mieltä, toinen, mutta 80-luvulla tehtiin maailman parhaat biisit. On täysin. Joku on sanonutkin, että mulle, että sä oot jämähtänyt sinne 80-luvulle. Mukaan. Tää ehkä liittyy vähän parisuhdeongelmiin. Mutta se oli se musiikillisesti niin ihan huimaa aikaa. Mutta kyllä mulla on semmoinen käsitys, että kyllä tää raskas musiikki elää ja voi hyvin edelleenkin Suomessa ja maailmallakin. Et siitä huolimatta, että on erilaisia musiikkigenrejä, ottamatta niihin kantaa sen kummemmin, mutta kyllä se ei, toi Hevanderi, ei hevi ei kuole koskaan. Kyllä mä näen sen näin. Se on yksi asia, mutta sitten toisaalta niin tämän sanotaan niin kuin nykyinen tyyli, niin se on sit lopulta aika kaukana siitä, mitä me tehdään. Meidän musa kyllä ehkä erottuu toisenlaisena, että meillä ei ole niin kuin semmoista niin kuin alavirettä ja pörinää ja muuta tällaista näin, niin että kyllä me niin oikeastaan ollaan sen niin kuin
tietyllä tavalla niin kuin aikamme lapsia, mutta tota, sit niin kuin ollaan yritetty siitä jatkaa tavallaan sillä omalla stylella ja tota, niin kuin viedä sitä eteenpäin, menemättä kuitenkaan siihen niin kuin nykysoundiin liikaa. Et tota, niin kuin soundit on ehdottomasti paremmat ja jätkät soittaa paremmin kuin tota, koskaan ja laulaa, mutta tota, niin, ja biisitkin niin kuin on kehittynyt näin poispäin, mutta että ei olla lähdetty tavallaan siihen niin kuin nykysoundiin, vaan niin kuin luotetaan siihen omaan tekemiseen ja tota, tehdään sitä niin kuin mahdollisimman monipuolisesti ja tota, tavallaan niin kuin sillä ajatuksella, että kun niitä biisejä tulee, niin tehdään pois ja katsotaan kuinka äijien käy, ettei lähdetä lipsumaan niin kuin, tota, ulos siitä omasta jutusta. Niin, kyllä se oma formaatti meillä, tai siis oma tyyli selkeästi on, mutta tota, jos ajatellaan vielä niin kuin, kun sanoit, että 80-luvun lopulla tai 80-luvulla ylipäätään, jos tosiaan, niin suurin muutos munkin mielestä on siinä, että soundit on muuttunut analogisista digitaalisiksi. Ja yhdessä vaiheessa oli siinä 90-luvulla oli semmoinen ihan hillitön kausi, että piti olla suurin piirtein 50 efektiä päällekkäin. Ja se meni semmoiseksi niin kuin ihan efektikikkailuksi, että se, tavallaan se soitto meni ihan puuroksi. Ja sen aikakauden levyt ja bändit kuulosti hirveän samanlaisilta, kun taas sitten nykyään, niin jollain tavalla se on niinku kaikki soundit on, niitä on vähän niinku tavallaan riisuttu sitä ylitsevuotavuutta ja sitten jengi vaan yksinkertaisesti ehkä soittaa paremmin, kun tänä päivänä se soittaminen ja välineet on parempia mitä, tai instrumentit on parempia mitä meidän nuoruudessa ja lapsuudessa oli, eli ja saatavuus on helpompaa. Mut kyllä se niinku, sit kun on kaiken maailman death metallia ja doom metallia ja sitä metallia ja tätä metallia, niin ylipäätään raskas musa on hirveästi niin kuin saanut uusia, niin kuin, se on sanotaanko terälempiä, se kukka on kasvanut isoksi. Mutta särökitara on voimissaan edelleen. Heavy on paskimmillaan parasta. Paskimmillaankin parasta. Okei, loppuu vielä kotimaisen raskaan rokin mieltymyksistä, että aloitetaan Mikasta, että meillähän on bändejä, jotka tai ei tarvitse olla raskasta, voisi olla jotain keveämpääkin, mutta bändejä, jotka enemmän vähemmän säännöllisesti kiertää maita ja mantoja Suomen rajojen ulkopuolella, niin kenen suomalaisen bändin kanssa lähtisit kiertoille? En sano, että kuka joutuisi lämmittelemään, siitä voisi tietysti keskustella Marko Hietalan tai joku muun kanssa, mutta kenen kanssa kiertueelle mieluiten tämän päivän kiertävistä bändeistä? No, toi suomalaisuus on niinku yksi asia, että mä en ehkä sitä niinku sillä lailla kattele tota suomalaisuutta, mutta ehkä jos pitää suomalaisista sanoa, niin ehkä joku Amorphis voisi olla semmoinen, mikä on niinku kiinnostava bändi, että niinku, niillä on ihan hyvää materiaalia, se voisi olla semmoinen orkesteri. Että, niin. Voisi olla mielekästä, en sanoiko hauskaa tai opettavaista tai näin. Siitä en osaa sanoa, mutta että niin musan kautta ehkä. Kiitos siitä. Mitäs Jyka? No mä ottaisin, ehkä ensimmäisenä heti tuli mieleen King Company, jossa on oikein tuttukin mies rummuissa. Ja ainakin mitä hän on kertonut, niin mä olisin aivan varma, että niillä kiertueilla me kuoltaisiin nauruun erilähköisten keikalla tapahtuvien helikopter dance incidenttien muodossa ja tämmöistä. Se on ainakin varmasti niin kuin ilmapiiriltään ihan paras vaihtoehto, mutta kuten Mikakin, niin kyllä Amorphis oli, tai olisi kyllä myös semmoinen niin kuin oikeinkin mielenkiintoinen. Jousa. Kyllä. Joo, Mirkkahan oli täällä ihan kun tämä ohjelma käynnistyi viime keväänä, niin joo, ensimmäisessä tulikasteessa istui. Muistaakseni just siinä tai tossa. Toivottavasti on nytkin kuullut. Terveisiä vaan Lekalle. Synttäreitä taas vietänyt tossa vissiin eilen vai tänään on. Ja sanotot ikääntymisestä. Miten sä sanot aina, että oksa vahvistuu, mitä vanhemmaksi tulee? Se nähdään sitten. Joo, ja on toistaiseksi heittänyt kovimman läpän kyllä, mitä tässä tämän ohjelman aikana tässä studiossa on vedetty liittyen Ronnie James Dioon. Siinä on paremmaksi pistämistä. Joo, okay. Toivottavasti senkin löytää jokainen tuolta YouTubesta ja käydä toista maasta, mutta mites Kontulankaaren Kousi?
mä oon vähän samaa mieltä tuosta kotimaisuudesta, mutta et nyt kun sä kerrot pakotat silleen, että sä kuristat vaan koko ajan. Sä oot sanonut molemmat, kaiken kaikkiaan tuli tää, mutta sit kotimaisista tää. Kaikki saatte sanoa totta kai ulkomaiset bändit, että... Mut kyllä mulla on aina toi, tai aina ja aina, mutta siis kyllähän Nightwish on tehnyt meikäläisen vaikutuksen kyllä. Että tosin sielläkin on tietysti muutoksia ollut jo, mutta se olisi minun valinta. Jos niinku tässä nyt heti saisi, ja sitä paitsi niillä on älyttömän isoja keikkoja vielä, että varmaan... Eksoottisissa paikoissa. Juuri näin, että sademetsäolosuhteet kiinnostaa. Joo, no mulle tuli se vielä Masterplan, voisi olla ehkä myös soundillisesti, generellisesti semmoinen, mikä voisi olla aika samoja maisemia, että niillä on oma suosikki on kyllä ollut pitkään. Mikalta joutui vähän tätä kotimaista puristaa, niin olisiko ulkomaalainen, mikä tulisi helpommin. Heitetään Van Halen. No niin, okei. Okay. Sieltä tuli kunnon. Mä lähtisin kyllä tuon Rainbow mukaan. Richie ja kumppanit. Niitä on kyllä. Niin paljon niitä hyviä. Niin, ketä siellä nyt Richin mukana päivä. Tänä päivänä pyöriikään, mutta ei epäilemättä kovia jannoja. Ei varmasti Blackmore ihan ketä tahansa sinne. Kelpuuta, mutta me ehditään ottaa tässä yksi biisi vielä, ja mä oon tässä tehnyt näitä päätöksiä, niin haluaisiko biisien tekijä itse jonkun vielä nostaa, mitä ei ole nyt tässä kuunnellut. Se voisi olla tuo ykkösbiisi, eli Hey You. All right. Sen myötä got a friend. Sen myötä kiitoksia kaikille, ja oikein hyvää viikkoa, tulkaa lauantaina semifinaali.